junat on kivoja. Minustakin tulee juna. Tulkaa, Papu ja Paola. Älä viitsi, Pablo. Ei ketut muistuta junia. Ei edes väriltään. Mihinkään junat menee tuota tunnelia pitkin? Minäpä tiedän. On yksi paikka, missä on paljon junia. Ihanko totta? Joo, seuratkaa minua. Vien teidät sinne. Kurjaa, kun alkaa sataa. Oikaistaan joen poikki. Hei, odottakaa minua! Missä junat ovat? Juna numero 64 saapuu raiteelle 10. Voi, missä he ovat? Papu, tule tänne. Tämä on epäreilua, Pablo. Minä halusin junaan. Yritetään päästä seuraavaan. Eikä sitten ei tule niin paljon ihmisiä. Hei, kuulkaa. On aika mennä kotiin. Tulkaa. Oi. Oho, täällä on satanut niin kovasti, että kaikki kivet ovat peittyneet veden alle. Oi, miten me päästään kotiin? On jo kiire, kohta on päivä. Minä en kyllä kävele tuon joen poikki, jollen saa astua kiville. Tiedän, että sinä inhoat vettä, mutta hei, nyt minä keksin. On syytäkin keksiä jotain. Joo, tässä on töitä kettujunalle. Hienoa. Tartun nyt minun häntääni. Alan käsittää. Kiitos. Tassut pysyi kuivina. Mistä ihmeestä sinä keksit tämän? No, meinähän halusin olla junaa. Me olimme vaunuja ja kiinnityimme junaksi. Kettujuno, mahtavaa! Oi! Vihdoinkin. Aloin jo pelätä, että te olette eksyneet. Saatte herkkuja. Hampurilainen! Ehkä minun pitäisi viedä teidät joskus junalla maaseudulle, sinne missä synnyitte. Aha. Outoa. Minä olen aina luullut, että ketunpojat pitävät junista.